Susilla oli myös tärkeä symbolinen merkitys monille kulttuureille, ja he pysyivät tärkeinä symboleina myös tänään. Unelmissamme susilla voi olla erilainen merkitys, joten esittelemme muutamia yleisimpiä unia susista ja susien unien takana olevaa salaista merkitystä. Jos näit vain suden symbolina unessasi, niin tämä unelma edustaa joku ympäristöstäsi. Tämä henkilö voi olla työtoverisi tai jopa, ei niin läheinen, ystäväsi. Tällä henkilöllä ei ole hyvää mielipidettä sinusta ja sinun tulee ehdottomasti olla varovainen tämän henkilön suhteen. Hän yrittää sabotoida sinua jollain tavalla, ja sinä olet yllättynyt siitä, että tämä henkilö teki jotain selkäsi takana satuttaaksesi sinua. On parasta pitää salaisuutesi ja henkilökohtaiset mielipiteesi itsellesi, koska tämä henkilö voi käyttää niitä sinua vastaan. Unelma ulvovasta susista. Jos olet kuullut susin unelmaasi, tämä unelma tarkoittaa sitä, että aiot paljastaa juonen, joka oli muodostettu sinua vastaan. Joku, joka aikoi saada sinut ja saa sinut epäonnistumaan jostain, tekee virheen, joka maksaa hänelle voiton sinua vastaan. Tämä on myös osoitus siitä, että tämä ajanjakso on erittäin onnekas uusille yritysprojekteille, koska intuitio on pinnalla. Käytä tätä ajanjaksoa edistyäksesi henkilö- tai liike-elämässäsi, koska et ehkä saa tällaista mahdollisuutta jonkin aikaa. Unelma mustasta susista. Jos unelma susi oli musta, niin tämä unelma edustaa henkilöä elämässäsi, joka tuo sinulle paljon ongelmia ja ongelmia. Tämä henkilö näyttää aluksi aitolta, mutta huomaat pian hänen monet kasvot. Tämä henkilö voi myös olla potentiaalisesti vaarallinen sinulle, jos annat hänen syventää elämääsi. Pidä henkilökohtaiset mielipiteesi ja tietosi itsellesi ja ole varovainen tapaamalla uusia ihmisiä, koska vaisto voi huijata sinua, kun on kyse jonkun arvioinnista. Unelma susista, joka hyökkää sinua vastaan. Jos sinulla oli unelma sinusta hyökkäävästä susista, niin tämä unelma edustaa epävarmuuttasi tai ujouttasi. Olet todennäköisesti joku, joka pelkää vapauttaa kaikki ajatuksensa ja tunteensa, koska pelkäät, kuinka muut voivat reagoida siihen. On ehdottomasti aika elää elämää vain itsellesi ja lopettaa elämäsi muille. Tämä on ainoa tapa nauttia kaikesta ajasta tällä planeetalla ja ainoa tapa, jolla voit vihdoin olla kuka olet. Unelma susista, joka ruokkii sinua. Jos sinulla oli unelma susista, joka ruokki sinua, niin tämä unelma on elämässäsi olevan henkilön esitys, joka auttaa sinua monin tavoin elämässä. Tämä henkilö on ollut sinun suojaajasi ja suojelijasi monien vuosien ajan, ja tunnet suurta kunnioitusta tätä henkilöä kohtaan. Tämä unelma voi myös edustaa luonnon voimaasi tai luonnollista kykyäsi, joka on ratkaiseva menestyksellesi. Tämä lahjakkuus tai luonnonvoima on ollut sinulle synnytyksesi jälkeen, etkä tiedä kuinka elämäsi osoittautuisi, jos sinulla ei olisi tällaista siunausta. Unelma susipuremasta. Jos sinulla oli unelma susipuremasta tai jos sussi on haastanut sinut unessasi, tämä unelma edustaa mahdollista tautia, jonka saatat saada tai joku läheinen voi saada. Sinun tulisi kiinnittää enemmän huomiota terveyteen ja välttää sellaisten asioiden tekemistä, jotka eivät ole sinulle terveellisiä. Tämä vain pahentaa terveyttäsi ja et todellakaan halua olla syy terveysongelmiin. Unelma susipakkauksesta. Jos sinulla oli unelma susipakkauksesta, tämä unelma edustaa ongelmia, joita kohtaat elämässäsi. Nämä ongelmat voivat liittyä henkilökohtaiseen elämääsi tai yrityssuunnitelmiin, mutta joudut joka tapauksessa kohtaamaan ne niin pian kuin mahdollista. Viivästyminen vain pahentaa tilannetta, joten on parasta tarttua näihin ongelmiin heti, kun ne ilmestyvät niiden ratkaisemiseksi. Unelma susin voittamisesta. Jos voitit susin unessasi, niin tämä unelma edustaa vaurautta ja onnea, jonka aiot kokea elämässä. Asiat sujuvat ehdottomasti eduksesi kaikilla elämänalueilla, ja mikään ei estä sinua saavuttamasta unelmasi. Käytä tätä ajanjaksoa edeksesi kaikilla elämänalueilla ja saavuttaaksesi kaikki tavoitteesi. Tällainen mahdollisuus ei tule liian usein, joten sinun pitäisi tehdä siitä irti, kun pystyt. Unelma susista, joka metsästää saalista. Jos unelmassasi metsästää saalistaan, niin tämä unelma edustaa sitä, että muut ihmiset käyttävät jotain. Nämä ihmiset ovat vain ympärilläsi saadaksesi tarvitsemansa tiedot ja syyttävät sinua kaikesta,
joten pidä poissa kaikista, jotka vaikuttavat epäilyttäviltä tai jotka saattavat olla uhka sinulle. Unelma ympäröivistä susista. Jos sinulla oli unelma, jossa sudet olivat ympärilläsi, tämä unelma edustaa perheesi ongelmia. Joku perheestäsi saattaa joutua vaikeuksiin, ja nämä ongelmat ovat vakavia. Jos epäilet jo, mitä voi tapahtua jollekin perheestäsi, varoita heitä ja pyydä heitä pysymään poissa vaikeuksista.